Luen tämän sunnuntain evankeliumi Luukkaan evankeliumiluvusta 15. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. Publikaanit ja muut syntiset tulivat Jeesuksen luo kuullakseen häntä. Fariseukset ja lainopettajat sanoivat paheksuen, tuo mies hyväksyy syntiset seuraansa ja syö heidän kanssaan. Silloin Jeesus esitti heille vertauksen. Jos jollakin teistä on 100 lammasta ja yksi niistä katoaa autiomaahan, niin totta kai hän jättää ne 99, lähtee sen kadonneen perään ja etsii kunnes löytää. Kun hän löytää lampaansa, hän nostaa sen iloite hartioilleen ja kotiin tultuaan hän kutsuu ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa kanssani, minä löysin lampaan, joka oli kadoksissa. Minä sanon teille, näin on taivaassakin. Yhdestä syntisestä, joka kääntyy, iloitaan siellä enemmän kuin 99 hurskaasta, jotka eivät ole parannuksen tarpeessa. Tai jos naisella on 10 hopearahaa ja hän kadottaa niistä yhden, niin totta kai hän sytyttää lampun, lakaisee huoneen ja etsii tarkoin, kunnes löytää sen. Ja rahan löydettyään hän kutsuu ystävättärensä ja naapurin naiset ja sanoo, iloitkaa kanssani, minä löysin rahan, joka oli kadonnut. Yhtä lailla sen sanon teille, iloitsevat Jumalan enkelit yhdestäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Tämä on pyhä evankeliumi, ylistys sinulle Kristus. Lammas on lähtenyt laumasta autiomaahan. Miten se on? Etsiikö tämä lammas paimenta? Luulen, että ei etsi. Taitaa olla iloinen, kun saa mennä vapaana. Eikä taida etsiä vielä silloinkaan, kun tulee nälkä. Mutta paimen etsii lammasta. Jeesus kertoi, että paimen jopa jättää muut lampaat ja lähtee autiomaahan etsimään laumasta pois lähtenyttä. Tai hopea raha, jonka nainen hukkaa, lattialle tippunut kaapin tai tuolin taakse vierinyt raha, etsiikö se tätä naista? Ei, mutta nainen etsii ja riemuitsee, kun löytää. Noita lampaita tai hopearahoja olemme me, ja Jumala tai hänen poikansa on Jeesuksen kertomuksen paimen tai nainen. Me emme niinkään etsi ja löydä Jumalaa. Raamattu jopa opettaa, että se meidän etsimisemme, se että me yritämme löytää Jumalan, vie meitä vain kauemmaksi Jumalasta. Me luomme omia käsityksiämme Jumalasta ja ne ovat kaukana siitä, millainen Jumala oikeasti on. Ne ovat Raamatun mukaan jopa epäjumalia ja niihin uskominen vie vain kauemmaksi oikeasta Jumalasta. Meillä on taju siitä, että Jumala on. Ei tällainen maailma synny sattumalta, mutta me emme löydä häntä niillä keinoilla, jotka meillä on. Mutta Jumala etsii, ja Jumala löytää, ottaa omakseen ja jopa riemuitsee. Hän antaa uskon häneen, pitää uskon elossa ja vahvistaa sitä. Hyvä, että tästä on kyse, etsimisessä ja löytämisessä, kun on kyse Jumalasta ja ihmisestä. Ja sitten on kyse paljon suuremmasta. Ei vain siitä, että ihminen kysyy, miettii, pohtii, päätyy joihinkin ajatuksiin ja rakentaa niiden varaan. Jumala löytää ja antaa uskon. Ajattelen tässä omaa tietäni. Rippikoulu aikanaan oli minulle hyvin merkittävä asia. Uskon asiat tulivat omakohtaiseksi. Nämä suurimmat asiat tulivat eläviksi todellisiksi.
Se, että on Jumala, minä olen syntinen ihminen ja ansainnut kadotuksen, mutta Jeesus on pelastajani. Onneksi ei tarvitse ajatella, että 14-vuotias poika silloin joskus päätyi näihin ajatuksiin. Miksi ajattelisin edelleen samalla tavalla? Miten voisin olla sen varassa, mitä joskus nuorena olen pohtinut näistä? Onneksi kyse on siitä, että Jumala etsi ja löysi, antoi uskon ja hän on pitänyt uskon elossa. Raamatussa puhutaan valituista, ei siis valinneista, että nämä ihmiset ovat valinneet Jumalan, vaan puhutaan valituista, siis heistä, jotka Jumala on valinnut. Jumala valitsee ja ottaa omakseen, pitää omanaan. Kyse on siis paljon suuremmasta ja onneksi on niin. Kun sanotaan, että Jumala etsii ja löytää, hän valitsee ja ottaa omakseen, tietysti tulee mieleen vaikeita kysymyksiä. Miksi sitten joku tai niin monet ovat kadoksissa, kaukana Jumalasta? Miksi Jumala ei ole etsinyt ja löytänyt heitä? Tai miksi hän on ottanut omakseen juuri minut? Miksi ei jotain toista? Sitä läheistä ihmistä, rakasta, jonka puolesta olen ja on rukoiltu paljon. Emme osaa vastata kaikkiin kysymyksiin, emme selittää kaikkea, emme varsinkaan Jumalasta ja hänen toiminnastaan. Jos osaisimme, Jumala ei varmaan olisi Jumala, suuri Jumala, niin paljon meitä ja meidän ajatuksiamme suurempi, vaan hän olisi meidän hallussamme ja taitaisi olla meidän luomuksemme. Emme osaa vastata noihin kysymyksiin, miksi eivät kaikki. Emme ainakaan niin, että seuraavaa kysymystä ei ole. Mutta tätä asiaa ei pitäisikään miettiä niinkään näistä vaikeista kysymyksistä käsin, vaan juuri tästä näkökulmasta usko, Jumalan lapseksi pääseminen, hänen omanaan eläminen ovat paljon suurempaa ja kestävää. Ne ovat Jumalan tekoja. Nämä ovat Jumalan varassa, eivät minun. Miten hyvä asia, että on näin. Jumalan tekoja Jumalan varassa, opettele yhä enemmän tätä, yhä syvemmin. Ihmettele tätä, syvenny tähän ja kumarru tämän asian edessä. Ja tästä saa varmuutta. Minäkin pelastun. Tästä saa lepoa ja rauhaa, koska asia ei ole minun varassani, minun päätökseni, minun valintani, vaan Jumalan päätös ja Jumalan valinta. Ja se kestää. Tästä ei saa tehdä vääriä johtopäätöksiä. Yksi väärä johtopäätös on, jos ajattelemme, että voimme tehdä ja elää miten tahansa. Ei ole väliä, rikonko Jumalan tahtoa vastaan vai en. Olen Jumalan oma ja pelastun joka tapauksessa, jos Jumala on ottanut minut omakseen. Ja jos ei ole, en pelastu kuitenkaan ja siksi on sama, miten elän. Raamattu ei opeta ollenkaan ajattelemaan näin. Tai toinen väärä johtopäätös on, jos ajattelemme, että ei toisille tarvitse kertoa Jeesuksesta ja siitä hyvästä, mitä hän on tuonut. Jumala ottaa joka tapauksessa omakseen ne, jotka ottaa, eikä sillä ole merkitystä, kerrommeko me vapahtajasta vai emme. Myöskään tätä johtopäätöstä Raamattu ei neuvo tekemään, mutta se käskee julistaa evankeliumia kaikille ja kutsua kaikkia Jumalan valtakuntaan. Tai jos sinä tunnet, että
Jumala kutsuu sinua, puhuttelee, uskon asiat kiinnostavat, vetävät puoleensa. Älä tee sitä väärää johtopäätöstä, että ajattelisit, no joskus myöhemmin. Jos Jumala on valinnut minut, hän ottaa minut omakseen joskus myöhemminkin. Raamattu sanoo, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Mutta siitä, että Jumala etsii ja löytää, antaa uskon ja vahvistaa sitä, tulee tehdä oikea johtopäätös. Missä Jumala tekee tätä? Luo uskoa ja vahvistaa sitä, missä hän ottaa omakseen ja lujittaa suhdetta häneen. Siellä, varsinkin siellä, missä on hänen sanansa, missä on evankeliumi, missä kastetaan, missä vietetään ehtoollista, missä julistetaan synnit anteeksi. Siis sinne, missä nämä ovat, ja siellä Jumala etsii ja löytää, antaa uskoa. Sinne, kutsutaan sinne myös toisia. Ainakin minun täytyy sanoa, että olen huono kutsumaan toisia. Mikä voisi auttaa siinä? Uskon, että sen sisäistäminen, yhä syvemmin sen sisäistäminen, miten hyvä, miten hieno asia evankeliumi hyvä uutinen on. Se hyvä uutinen, että Jumala välittää, rakastaa, ei tarvitse ansaita häneltä, ei mitenkään. Hän antaakin lahjana. Se on niin hienoa, että sitä ei tarvitse hävetä. Tämän sisäistäminen auttaa kutsumisessa. Raamattu opettaa meille hyvää, tervettä elämää, ei mitään hävettävää. Ja tämänkin kysyminen ja siihen vastaaminen voi auttaa kutsumisessa, onko seurakunnan tai messuyhteisön toiminta, messut ja muu, sellaista, että siihen voi kutsua mukaan myös heitä, jotka eivät ole mukana. Jos ei ole, mitä voisi tehdä, että olisi? Mitä pitäisi muuttaa? Ja sitten näitä asioita pitäisi muuttaa. Kun puhumme mukaan kutsumisesta, varmaan hyvä sanoa tämäkin. Hyvä, jos rohkeasti kutsut mukaan keitä tahansa. Mutta kaikista meistä ei taida olla siihen. Mutta tunnemme heitä, joita voisimme kutsua mukaan. Kuka tai ketkä ovat näitä ihmisiä? Pyydetään Jumalalta myös herkkyyttä siihen, että huomaamme heidät. Jumala siis etsii ja löytää. Aika usein ihmisestä tuntuu, että minä etsin ja löysin. Minä päätin ja ratkaisin. Usein varsinkin alussa, uskon tien kulkemisen alussa tuntuu tältä. Ja kun matkaa jatketaan eteenpäin, tietä kuljetaan pidemmälle, selviää, että kyse olikin siitä, että Jumala etsi ja löysi. Ja usein selviää matkaa, kun kuljetaan eteenpäin tämäkin, jo silloin, kun olin pieni ja minut kastettiin, Jumala etsi ja löysi. Ehkä eksyin pois hänen luotaan, monelle käy niin, mutta hän löysi minut uudestaan. Joskus tästä asiasta riidellään kovastikin. Toinen sanoo, minä tein ratkaisun ja siitä uskossa on kyse. Ja toinen sanoo, että kyse on siitä, että Jumala löysi sinut. Tuskin kannattaa niinkään riidellä tästäkään asiasta, enemmänkin antaa aikaa. Ja matkan varrella asia selviää. Toisaalta kyllä, Raamattu kehottaa antamaan kunnian Jumalalle.
myös ja varsinkin siitä, että hän pelasti ja pelastaa, hän etsi ja hän löytää. Kunnia kuuluu hänelle ja juuri hänelle. Nousemme ylistämään Jumalaa, Jumalan tekoja. Teemme sen tunnustamalla uskomme Nikean uskon tunnustuksen sanoin.